kyllä se ihan jo se jalkojen voima, mitä mä aiemmin puhuin siitä linnakeajatuksesta, että miten jalat ja kädet, pääki, kaularanka, kaikki vaikuttaa siihen, miten me saadaan yhteys sinne sydämen alueelle, niin samalla lailla ihan se käsien nosto pidentää kylkiä, tekee tilaa myös sille rintarangalle. Ja sitten se jalkojen kannattelu sieltä oikein tuo oman niin nosteen, semmoisen kannattelun sille myös sydämen alueelle. Sieltä tulee semmoinen imuliike ylös. Mulabandakin siellä myös muodostuu ja semmoinen ylöspäin vievä energia. Eli katsotaan toinen puoli. Takajalka tehdään vähän viistos siellä. Ensin vähän etuviistossa yläkroppa. Ja tosiaan se etujalka alkaa olla aktiivisempi kuin ehkä aiemmin. Oikein painetaan sitä kantapäätä tiiltä vasten. Lähdetään nostamaan rintalastaa ylös, kylkiä ylös. Sitten se vyö sieltä paikalleen, tai toinen käsi sinne, että ne kämmenet on tiiviisti yhdessä. Viedään kyynärpäät ylös, katse ylös, käsivarret suoriksi. Ja vahvana myös se etujalka. Takajalka on vahvana, kantapää tiiviisti seinässä, sääripaina taakse. Etujalassa oikein poljetaan kantapäätä tiiltä vasten. Takareisi kevenee jo siellä bolsteri vasten. Ollaan vahvasti jalkojen kannateltavana ja kädet ampasee ylös. Ja siinä välissä se rintakehän sydämen alue saa tilaa molempiin suuntiin.